It's a go time! Oikein hyvää joulua! Se on Teri täällä näin ja tervetuloa Super Mario 3D Landin läpipeluun pariin. Eiköhän aloiteta tämmönen jouluspesiaali, eli tarkoituksena olisi pelaa 8 päivää putkeen tätä. Eli 8 jaksoa. Tää on niin lyhyt peli, jos ei Special World lasketa mukaan, niin tämä pitäisi olla aika lyhyt peli, joten eikö aloita tämmöinen peli tähän joulun kunniaksi. Jotkut tekee joulukalenteri, mutta minä teen vasta jouluna sitten jouluspesiaalin ja siitä sen jälkeen sitten. Mutta eiköhän aloiteta. Kyllä minä osaan pelata. Start to play. Aloitetaan tänne. Hetkone, nyt meni. Alright. Elikkä Bowser on taas kidnappannut Peachin ja tuorit näköjään veti vähän etuilijaa. Ne pääs vissiin suoraan linnaan. En tiedä miten. Mutta eikä aloita ensimmäinen maailma. 1/1. Meinasin tossa äsken sanoa, kun olin niinku aloittanut jo uuden pelin, mutta mä en ollut niinku mitään tehnyt. Mä olin niinku, että ei mun pitänyt vielä aloittaa, kun mä en aloittanut rekordaamista. Aloitin sitten uuden peli, mutta onneksi se alkoi sitten ihan alusta, niin kuin näytti noin kutskenet. Sitä mä panikoin tossa alussa. Ei tuu tänne Goomba. Saanko mä tosta Tanuki Leaf? Nice. Pelin paras power-appi. Hetkonen, ja tää tulee ole ainakin 100-prosenttinen, että kerätään noin kaikki kultaiset kolikot, miksikä niitä nyt kutsutaan tässä pelissä. Ja tarkoitus kelää kaikki ne. Onks tuolla mitä? Ei ole. Kaikki kolikot ja Golden Flag pullit. Tässähän ne oli niitä. No, voit kiipeä näköjään puita pitki. Tässä oli muistaakseni jossain salari tai toinen kolikko. Se oli joku näistä puista. Puista, jos mä oikein muistan. Tus tänne kumpa. Bam! Näistäkään ei tuu mitään muuta kuin voi kukkia. Tässä, just tässä se oli. Hyjup! Ja meni sinne hienosti. Jahuu! Syöksyykö taivaassa? Ei syöksy. Ai niin, tässä on tää 3D-juttu. Pitää pistää 3D päälle, et näkee mikä hyppää. Joo. No nyt se näkee, mutta jos hyppää tän päälle, niin tää tekee tää selväksi sitten 2-modessa. Tämmönen hauskuus tässä pelissä. Eli trollaa vähän, jos meinaa pelaa 2D:llä tän lävitte. No, menes nyt Mario sinne. Noi, sinne meni putke. On kyllä niin rennot musiikit, että olleen voi. Ui, ja riitti just vauhti. Hei, annas mulle Tanuki, toinen Tanuki. Pistetään tonne invertoriin. Mä en tiedä, mä taidan pistää tän sillä, että full screen koko homma. Tai sitten mä yritän jotenkin editoida ton. Oho, siinäkin oli tommonen. Tää voi pyörittää Tanukilla. Super Mario 3D Worldissähän oli
kissalla piti raapia sitä, että sain nostettua noita ylöspäin. Tässä vedetään Tanukilla. Koska tässähän nyt ei oo... Ei vittu, mulla jäi yksi kolikko vetämättä. Ui vittu, mä edes vetää huti. Bam. Jääkö mulla tänne mitä? Eikä. Ei jäänyt. Pari kolikkoa. Pari hassua kolikkoa. Katsotaas kiikareilla nyt mitä täällä. Katso, se on tuori. Mitä sillä on asia? Ui, mä vahingossa painoin pois. Noi. Terve! Mitä se tekee? No tuori yrittää saada golden flag pulle. Alright, vähän vauhtia. Ja... Ei näin toi, ei näin. Mun pitää tulla näyttää, miten homma hoidetaan. Saaks noiltakin Tanuki? Ei saa. Saaks sulta? Ei. Missä se kolmas golden... Eiku mikä toi on? Kultainen kolikko. Varmaan... Olisiko tässä? Ui, tuolla jättikumpa. Siinähän se on. Ui, kun oli vaikee saada. Nää on niinku niin yli helppoja nää levelit. Olleen voi. Mä haluun tappaa ton ison kumma. Se kuoli yhdestä. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Luulisin, että tommonen iso köriläs... Tota... Ois kestänyt vähän enemmän. Ja golden flag. One up. Bam. Se näytti hyvältä, se näytti hyvältä. Ui, ja vaan nappi taas. Tokassa maailmassa on se glitsi, tai glitsi, trikki, eli saa vetää kilpikonnakuorella edes takaisin, niin saa elämiä lisää. Mutta mä en oo niin nössö, että mä tyytyisin siihen. 3D Worldissa oli helppoa, mutta tota, jos oli paljon kavereita, ketkä oli paljon pelannut, niin tota, kannatti hommaa, niin ei haitannut, vaikka kuoli monta kertaa putkeen. Sain tapettua. Otetaan tulikukka. Mä tykkään enemmän Tanukista. Toi... Joo, se on muste... Musten mies. Mitä noi oli? Piranoja. Noi sylkiä semmoista mälliä, että huhhuh. Me halutaan tämä. Kiitos. Alhaalla ei vissiin oo mitään. Oi, ja se osuu! Mikä sniperi. Oi! Tota mun ei edes pitänyt tehdä. Tämä peli sai mut ostamaan oikeesti Wii U:n. Tai no ei tää peli on Wii U:lle, mutta tota... Tarkoitan sitä, että... Näin jonkun... Katteli jotain... Katteli niinku gameplaytä vai... Tota... Traileria tai jotain. Niin siinä oli ehdotuksena, että Super Mario 3D World. Mikä peli tää on? Oh my god! Sitten mä lähtin, ei vittu, pakko hommaa Wii U. Mitäs täällä? Ei mitään. Oi, sain taputukset vaan. Tossa olisi mahdollisuus hommaa noita elämiä, jos haluais. Mutta en minä viitti. Minä en nös. Tyydy. Tota mä en itseasiassa ota. Mä otan tästä niitä. Tuus tänne, kumpa. Poltaan sut. Noin. Noni, kuin suoni on vetänyt kinkkua. Kinkkua ja kaikki maailman... Kaiken maailman laatikot. Se oli toka... Toka tähti. Kaiken maailman laatikoita. Mitä niitä? Maksalaatikkoa. Perunalaatikkoa. Porkkanalaatikkoa. Yök! Tää kato tekee tällä, että sä et näe yhtään mitä. Mä voisin aipas. No. Meinasin vetää päitä. Huti. No, ja kolmas kolikko on meidän. Nyt meillä on kaikki. Mä en tiedä, onko se, pääseekö viimeiseen Bowserin linnaan, jos se et kerännyt kaikkia. Tai sit se on joku Special World juttu. En saa nois mitään lisää elämää. Ihme homma. Ja nyt mä otan Tanukin käyttöön, että mä saan varmasti sen Golden Flag Pullin. Ja tehdään sillä, että jos mä noita jossain jaksossa saa Golden Flag Pullia tai jotain kolikkoa tai jotain, niin tullaan sitten ennen kuin mennään viimeiseen linnaan, eli Bowserin linnaan. Niin tullaan keräämään ne kaikki. Oi, tuli oikein... Ei ne ollut ilo tuli. Mitkä ne oli? Tommoset serpentiinit tuli sieltä. Oi, päästään Mystery Boxiin. Mysterious Box. Mennään sinne kattoo, mitä siellä on. Sieltä saa varmaan povera. Welcome to the Mystery Box.
Grab all items you can before time runs out. You might even find a kolikko. The clock is ticking. Oh my god, mitä tappana kaikilla. Ei vittu, mun ei pitänyt ottaa sitä. Tää kun kaikki nää mukaan ottaa. 3. Oi! Sais mä kaikki, sai. Did you get star medal? Kyllä mä mun mielestä sain sen. No toi sitten riittääs juttu ja se selitti mulle. En välitä hirveästi noista jutuista. Mutta saatiin Starcoin. Onko ne Starcoin? Kai ne on. Sitten mennään jokin vesimaailmaa. Vesimaailman näköseen. No ei tää kyllä mikään vesimaailma. Hei, tuori! Ui! Mitä sulla on asia? Ui, sä heitit kolikon mulle! Mihin se menee? Mihin se menee? Katsotaan. Tuohon noin. Ja sit tuli ihan tuohon viereen. Tapetaas nää tästä näin. Oi, en ota sitä. Koska mulla on jo tulikukka. Ei! Meinasin, että mä kuolen. Käypäs lähelle. Mennään mysteeripoksiin. Mysteeripoksi, mitä täältä löytyy? Oi! Äkkiä, nyt loppuu aika. No mitä, se oli joku loputon boksi, ei sitä voinut saada. Huijas peli mua. Täällä ei mitään. No on kiva, kun nuo kimpoo nuo tulipallo. Tosiaan, tää on yks meikäläisen lempi Marioista. Itse mä otan Tanookin tohon noin. Jotenkin mä tykkään enemmän näistä Super Mario Galaxyista. Mutta se on vaan mun mielipide. Toivottavasti toi ei tapa mua, itse mä otan varmuuden vaikka kukan takaisin, että mä menetän tuota Tanookin. Mitäs näistä tulee? Näihin voi varmaan vetää persplätsi. Joo, voi vetää. Näistä ei vissi mitään. Ui, saihan sieltä! Nice! Saatiin Tanookin. Kannattihan toi vetää. Bam! Siitä sai kukaan. Aha, puti! Jop! Ah, sieltä tuli vaan kolikoita. Hetkonen, missäs on toinen Starcoini? Missä olet? Missä olet? Siellä on ainakin yksi! Hetkonen, tossa on pölypilvi. Mihin tää vii? Mennään tänne nää. Jop! Ei, että se pääse. Mennään sitten tätä kautta. Pea! Oi, no on näitä juoksukisoja. Melkein juoksukisoja. Bam! Kuole! Oi, just riitti. Ja siinä on toinen Starcoin. Bam! Tuolla on kolmas Starcoin. Mitäkään meidän kannattaa ton pilven päälle. Oi, älä kuole, Mario! Älä! Noin, saatiin kolmas Starcoin. Fuck yeah! Sitten mennään vaan suoraan tänne. Otetaan vähän varovasti, ettei kuolla. Haluu ottaa mitään riskiä. Ui, tästä pääsee suoraan tänne. Ja golden flag. Bull! Nice! Okei, nää on oikeastaan aika yli helppoja, mutta... Ei se mitään. Bam! Sitten päästäänkin jokin mustaan boksiin. Ei päästä valkoiseen. Damn! Tää vaatii kolme, joo. Kolme kolikkoa vaatii. Bam! Kunno laskettelurata taas. Tuolta niinku suurin piirtein lennettiin alas tossa äskeisessä tasossa. Super Mario Bros. 3. Onko kolmas kenttä vai monesta? Neljäs kenttä. Musiikki. Hemmetin hyvät musiikit. Tuleeko tossa Tanooki? Siitä tuli Tanooki. Ois kyllä voinut ottaa se. Mua vaan pelottaa, että mä missään mitään Starcoinia. Tuleeko täältä mitään? Oi, siinä. Hui,
Oi, siinä oli eka. Oi, joo, se oli eka. Se oli eka. Hyvä juttu, saatiin se. Kun menee kova. Vähän pistetään. Hidastetaan tätä vauhtia. Oho. Mennään tosta huutin. Bam! Niin se ei ollut mitään. Hui, se kävi lähellä. Päästäänkö tää peli kuolematta läpi? No ei vii varmana päästä. Checkpoint. Tuolla on toka tähti. Se pitää muuten itseasiassa varovasti hakea, kun siellä ei vissiinkään näitä stoppereita. Ei oo stoppereita. Ja siinä on vielä lentävä kuumba. Oho! Noi, hienosti se tuli. Too easy for me, too easy for me. Älä ammu mua, älä ammu mua. No, sit päästään mysteeripo... Oisko siellä kolikko? Ois toi vielä, no. Mitä täällä on? Ei taas näitä. Hui, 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 hui. En kerkesi. Ui, sain kerkesi. Mä sain kaikki! Mitä ihmettä? Okei. No vähän ihmeellisiä tässä pelissä nää mysteeripokset. Kun on tottunut tohon 3D Worldiin. Ampuuks toi mut ylös? Ammu mut ylös. Ui. Siellä viimeinen Starcoin. Nice! Nyt meillä on kaikkia. Nyt me ollaan valmiita painamaan pois täältä. Lentääkö toi ton? Ei lentänyt. Oh. Come on, come on, come on, come on. Oisit heittänyt sinne ylös asti, niin ei olisi tarvinnut venata. No. Hieno homma. Nyt tulee semmonen alamäki, että wow! Okei, riittääks mun vauhut? Eikö on siinä rata? Hienosti suunniteltu, että menee just siihen niin, ettei lähde niinku yhtään tuu vinoon. Kyllä on niinku suunniteltu hienosti. Me haluttaa sitä mennä tommossaiseen laitteeseen. Nyt mennään tänne. Noin, ne golden flagpool. Noin. Liian helppoa tällä Tanokilla. Ja tuli vähän kolikoita. Monta selämää mulla? Näenkö mä jostain? Näen, mulla on 13 huononen numero. Tai joku Toadi House. Käydään Toadi Housessa. Käydään vähän sienestämässä. Welcome to the Toad House. There's gift here for you. I wonder what it is. Mennään moikkaamaan meidän ystävää, eli Toadia. Papa! Mitäs sulla on mulla? En halua. Pidä lahjas. Mulla on paljon parempi power-appi. Hiiop! Oi, ihan hienosti tollaan noin vetit long jump. Saving. Tää on kyllä... Miks tää saveaa joka kentän jälkeen? Nyt päästään asiaan. Bowserin limma. Wow! Okei, nyt alko pelottaa. Ei tullu sitä It's about time! Ani näistäkin pitää kerätä nää kaikki kolikot. Ui, saa mut tulta! Herranen aika! Mikä ihmeen Dragonair sä oot? Ei tän pitäis olla paha, kun tää on vasta eka linnamaailma. Hui! Okei, elikkä tuolla on ensimmäinen kolikko. Käydään hakemassa se. Noi, se on aika helppo. Rattaat vaan pyörii täällä. Vrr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 
Meina ääni lähti. Se johtuu siitä, mä en oo juonut oikein mitä. Oi, siinä tuli laavapalloja. Noni, Hammer Bro, you can't touch me! Okei, mä en jaksa venää tän laavaa. Mulla on Tanok. Toisen pitäis olla varmaan... Oho, siellä. Kyllä. No, miksi tää on näin helpossa paikassa? Dyn. Hetkonen, täällä on varmaan jotain äkkiä, niin kuin toi murskaa, mut... Moi.
Ai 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 ai, kato mitä mä löysin. Ja vaan nappi. Rikotaan nää feikit tosta. Tuo on varmaan nähäkin Bowseri jossa. Goal. Pitääks mä nyt oikeesti kattoo tonne? Wow. Näkyykö Bowseri missä? Ei, siellä näkyy vaan... Ui, tuoli. Sitä pelotta. Ketään muuta ei tarvitse näkyä. Jatketaan, mennään pelastaa Toadi. Ui, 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 ui! Se kävi lähellä. Se kävi lähellä. Pitäis katsoa koko ajan tuota varjoa, koska tässä näkee hyvin varjosta, että miten tuota, mihin sä laskeutuu. Mut sieltä tuli pausa. You mad, bro! Ha! Luuleks sä osuvas noille onkin? Hui! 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 I'm really feeling it! Hui, long jumper, ui! Näin! Terve, Bowseri! Oliko sulla jotain asiaa? Siellä on muuten Tanookin. Mitäkö mä tosta... Ah niin, tosta pitää mennä vaan lävitte. Joo joo, näin sit peli toimii. Hui! Hui! Ei mahtanut mitään! Mee uimaan lahava. Hyvää joulua. Ah, oh, se oli feikki. Se oli valepukuinen. Goomba. Vähän niin Super Mario Bros. Ykkösessä. Jos tiedätte. Kyllä te tiedätte. Kaikki on pelannut sitä peliä. Mitäs Toadi? Vedetään vähän 360. 360 no scope. Näin. Tänne näin. Boom. Ja sit vedetään Golden Flag. Golden Flag. Oikeesti ärsyttää, jos ei nyt ei tuu sitä. Oi, ja se on siinä. Se on siinä. Ei mahtanut mitään feikki Bowser meille. Bzzzt. Ja toi tie johtaa kakkosworldiin, johon menemme ensi jaksossa. Tosiaan, hyvät joulut kaikille. Toivottavasti teillä on hauskaa vietät perheenne kanssa. Hyvät joulut. Tosiaan, meikäläinen Teri, ja se on morjes!